asia. Moro! Morjes! Moro! Mitä kuuluu? Miten mennään? Mites Terve, täällä? Tervetuloa, ei mitään. Mis mä oon? Sä oot Bros pizzeriassa, meidän pizzeriassa. Okei, okay. Mitä Miten? Täällä tapahtuu? Ketä täällä on? Täällä on Haluatko näyttää mestoja? Mennään kattoo. Tässä on Ihsan. Katso! Toinen yrittäjistä ja meidän pizzamaisteri. Mitäs tässä? Miten menee? Kaikki hyvin. Pizzamasteri. Tuolla on Pate. Pate, tuu sanoo moi. Morjes! Moro, moro. Hän on myös moro. Meidän pizzamaistereita. Tässä on Justus. Moi! Justus on Hämeenlinnan ihme. Hän hoitaa lounaa ja meillä nyt pannareita samaan aikaan. Okei. Okay. Tuoksuu hyvälle. Justus on taikuri. Tässä on meidän pikku keittiö. Ja täällä tapahtuu se taika. Ja mennään katsoa uuni. Ja se oli muuten aika makeen näköinen. Se on suoraan Verosasta tullut. Ja Ihme okay. tekee showta. Jätä se show miehille vaan. Joo, mikä sen tarina? Mahuuks me tänne? Mahtuu. Elukosti. Tähän mahtuu 8 pizzaa. Tää vetää semmoisella tosi nopealla lämmellä. Ja sähköuuni se on, mutta se lämpö on niin korkea, että vastaa melkein puu. Okei. Ja tommoista liekki. Joo, totta kai. Ja ei mitään. Tässä Ihku tekee sen taikoja. Ja tässä meidän koko homma pyörii. Tämmöstä. Mä näytän sulle tiskin vielä. No tiskille ei ole paljon nähtävää, että siellä on bissejä. Peroni on hanassa. Tämmöstä, moikka! Moi! Sano sä kolme vaihtoehtoja, niin mä sanon kolme. Tää on feet.fi, saunamies äänestä tuttuun tapaan ja meillä on tänään fiittaamassa äijä. Kuka sä oot? Mä oon Fatos ja mä oon toinen yrittäjistä tässä Brossa, pizzeriassa. Veljen kaavattiin tämmönen. Kuulostaa siistiltä ja ruoka oli ihan älyttömän hyvää. Freesit, raaka-aineet, kaikkea. Täällä on semmoinen fiilis, että tänne niinku aika vaarallista eksyy aika useasti. Mutta mistä kaikki lähti? Tämä on ihan tuore tässä stadissa ihan ytimessä. Joo, ei, siis tää lähti pari vuotta sitten. Istuttiin oikeastaan aika vähän samantyylisessä paikassa, jossa soi vähän erilaista musaa. Ja sitten me oltiin, että me haluttaisiin vähän samanlainen, mutta ihan meidän näköinen homma. Että sitten päätettiin, että pizzabaari, missä oli vähän R&B:tä, räppiä, hiphopia ja tämmöistä. Sitten lähdettiin toteuttaa se. Se on, tässä sitä ollaan. 2 vuotta etitty. Tänään 2 vuotta etitty ja tässä sitä nyt ollaan. Saatiin sun vihdoin auki. Joo, siistiä. Täällä tosiaan sai saldeakin. Aika freesejä. Ei tarvi aina sitä raskasta pizzaa, mutta pizzatkin oli semmi freesejä, mitä tuossa tuli maisteltua. No ihan. Siis ollaan panostettu kaveri, joka nyt noita tekee. Että hän on 10 vuotta tehnyt näitä pizzoja. Ja nyt lähdettiin molemmat oikeastaan yhdistää omaa osaamista, että hän ruokaa ja minä tunnelmaa ja musiikkia ja tämmöistä. Ja tässä sitä ollaan, että nyt odotellaan ihmisiä. Kyllä täällä jengi käy. Nyt on just sopivasti äijäkin päässyt livistää tosta, mutta mitä tää live-musa täällä on myöskin? Joo, tai meillä on live DJ, että joka viikonloppu soittaa DJ. Ja Mumin ihan huipputyyppi, ihan niin kuin oman alansa mun mielestä parhaimpia, Krisi. Että kyllä mä aika R&B, hip-hop, 90-00-luvun jutuilla mennään. Mutta kuitenkaan me ei haluta, että olisi yksi genre vaan. Että kyllä me tulee vähän teknoa, EDM, mitä näitä nyt on. Että vähän, ei nyt voi sanoa kaikille kaikkea, mutta vähän meidän näköistä hommaa. Että ei ole pelkkää hip-hopia, rappia. Mitä nyt sanois? Ja keväällä päin tulee sitten esityksiäkin ihan esiintyjä. Että meillä on tommonen alakerta, mihin mahtuu 70 henkilöä ja siellä pidetään jonkinnäköistä klubitoimintaa sitten. Et hyvä tulee. Tää on tällainen vähän olohuonemaine, mutta kuinka paljon tänne mahtuu yläkertaan jengiä? 150 pystyy ottaa. Parhaimmillaan. Avajaisissahan meillä oli 300, ei onneksi samaan aikaan, että tuli ja meni, että kohti joudutaan ongelmiin, mutta 300 oli, että 100 ihmistä, niin täällä pystyy olemaan mukavasti 150. Ei niin mukavasti, mutta helvetin kova tunnelma tulee. Sitten, joo, tarvittaessa otetaan 300 ja alakertaa myös se 70 tai 100. Että se on, kyllä mahtuu, tilaa riittää, tänne vaan. Porataan vielä äijää. Mitä aikaisempaa, onko sulla näistä ravintolamaailmoista, mitä kokemusta? On jo, mä oon ollut näissä yökerhoissa, että mä oon viimeisin ois kohan ja olin tätä X-säästä vippiä pyörittämässä ja ennen sitä olin ollut Löylyssä muun muassa. Namussa olin ennen sitä Tigerissa, että aika paljon tuossa näissä Helsingin yökerhoissa pyörinyt ja pitkä aikahan on ollut unelmana tämä oma mesta ja nyt oli oikea aika ja just kun Ihsanin kanssa puhuttiin, että
pari vuotta, niin kuin sanoin, ollaan etitty ja tässä sitä ollaan nyt. Mutta koko elämä oikeastaan ravintolassa, yökerhoissa ja tämmöisissä ollut jollain tapaa. Eli puhutaan vahvoista tekijöistä. Kyllä tuli eilen, tultiin tähän Sonnitaakan jengin kanssa syömään. Sieltä tuli saldet ja pizzaa ja sitten vielä Nutella pannari, joo, ihan jäätävä. Että jengi oli kyllä ihan ruokakoomassa. Kyllä siis se, etenkin se Nutella pannari on mun lemppari. Että ei se. Katsotaan nyt mä oon 80 kiloa, että katsotaan mitä vuoden päästä, otetaan uusi haastattelu. Että paljon, kun joka päivä on mennyt kaksi pannaria ja pizzaa. Katsotaan, missä mennään sitten. Ihmetellään. Joo. Mun piti kysyä vielä tosta, että teillä oli lounasta kanssa täällä erikseen. Eli pizzaa, saldea löytyy listalta ja sitten tietysti jälkkäriä. Mutta mitä täältä saa päivisi? Mitkä teidän aukioloajat? 11-15 meillä on lounasruoka. Siinä on vaihtuva kotiruoka. Tänään esim. Oli possun niskaa, yön yli haudutettua. Huomenna on lasania ja tämmöistä. Siinä on joka päivä vaihtuva kotiruoka. Vaihtuva lohiannos, lämmin lohiannos ja vaihtuva pizza. Et sitä saa, salaattipöytä kuuluu siihen hommaan. Ja sitten 15 jälkeen sitten mennään listalta. Ja joka päivähän me ollaan 11-00 auki ja viikonloput 12-03. Että kyllä me ollaan. Ja niin kauan kuin rafla on auki, saa ruokaa. Että meitä aina ärsytti se, että jos meni jonnekin, että keittiö kiinni, me ei lähdetä siihen. Että niin kauan kuin ravintola on auki, niin me tehdään ruokaa. Se on meidän ehkä semmoinen hyvä. Toi on kyllä tosi hyvä, että ollaan yötä myötä ja tosiaan noista raaka-aineista sun muista oli ihan hintansa väärin, mutta jengi, jota tätä kuuntelee tai kattelee, niin mikä tämän tason paikalla on hinta menus? Halvin pizza on se 11,50 ja kallein on 17, mutta ne raaka-aineet on semmoisia, että ei ne anna hirveästi anteeksi. Mutta onneksi tämä pizzassakin se kuluttaja, se kulttuuri on muuttunut sikäli, että ihmiset on valmiita maksamaan, jos se on sen arvosta. Jos me pyydettäisiin nyt lähiöpizzasta 17 euroa, että ei kukaan tulisi enää. Mutta tämä palaute on ollut tosi hyvä, että ihmiset tulee ja näin. Ja onneksi nyt näkee, niin just Fat Lizardia, Puttesia ja Tribunaalia ja tämmöistä, että se pizzeriakulttuuri muuttui ihan täysin, että ei ihmisiä kiinnosta vaan hakee se darralätty ja mennä kotiin. Että kyllähän tuossa niinku taikinan päälle tehdään ihan gourmet ruokaa melkein, että ei se. Onneksi on muuttunut vähän ja muuttuu koko ajan se pizzakulttuuri. Että enää viiden euron pizzat ei mene ihan niinku, että kuluttaja on valmis maksaa, jos on sen arvoinen. Kyllä se, jos laitetaan niinku tuollaisen peruslätyn tai semmoisen ihan sekundalätyn päälle 5 euroa, niin kyllä tämä se ainakin maksaa. Ei ole maksettu mainos muuten. Tämä on kyllä tosi hyvä. Siisti konsepti mun puolesta. Kiitos paljon ja täällä me hengaillaan sitten. Onko sun meidän katsojille kuuntelijoille terveisiä vielä? Tulkaa kokeille, tulkaa maistaa. Me mennään tunnelmaan edelleen. Et ei ole ostopakko eikä mitään. Saa hengailla, et ei mitään hätää. Et helppo tulla, helppo mennä. Se on ennen kaikkea se meidän juttu. Yes. Mutta hei, kiitos äijälle haastattelusta. Tulkaa tsekkailemaan ihmeessä mestoja, juomaan bisset, syömään pizzaa, salattiin. Sauna meidän ainakin suosittelee. Kyllä, ja Nutella. Nutella pannukakkuja, ne on mun juttu. Mennään sillä. Tää oli fit.fi. Hei, kiitos.